Morjesta uuden videon pariin. Tänään ihan tämmönen positiivinen metsäretki-video välillä. Ei valiteta tänään yhtään. Kattelin ihan vähän aika sitten karttaa. Se on semmonen mun ajanviete aina. Mä tykkään vilkuilla aina ja katsellaan, että löytyisikö läheltä semmosia paikkoja, missä en ole vielä käynyt luonnossa. Semmosia mielenkiintoisia paikkoja. Ja mä löysin sitten tämmösen luonnonsuojelualueen, mikä on aika iso, joitain kymmeniä hehtaareja. Mä katsoin kartalta, että tänne olisi päässyt autolla ihan viereen, mutta pirulaiset oli sitten laittanut puomin tohon, eli pitäisi varmaan pitää voimapihtejä takakontissa, että sitten olisi helpompaa tää liikkuminen, kun yksityisautoilen täällä saavutaan näille mestoille, mutta ei tää hyvä sinänsä. Hyvä sinänsä että täällä sitten toivottavasti ei ole liikenteen ääniäkään. Niin odotukset on aika kovat. No tässä aukeaa nyt just avohakkuumaastoa. Tää ei ole komeeta, mutta toisella puolella on komeeta kallio. Aika kolea ilma on. Saappaat on ihan jäiset, kun nää on ollut autossa krokseissa ajoin. Ja nää on ollut monta päivää ja yötä autossa. Nää saappaat on aivan kylmät. Täällä on vaan pari astetta lämmintä lokakuun loppu. Tavallaan retken tarkoitus on tässä nyt Stora Enson lippusiima siinä. Ne on vetänyt tähän. Tässä on tämmönen 20 hehtaarin avohakkuu ollut. No joo, hömötiainen. Nähtiin jo ensimmäinen vanhan metsän laji. Ai et, ihanaa. Tarkoitus olisi tosiaan vähän kartoittaa tätä maastoa. Käydään niinku kattoo, että onko se semmoista, missä on hyvä liikkuu, millaista puustoa siellä on, onko siellä lahopuuta, tän tyyppisiä juttuja. Voisiko se olla sitten joku pöntötysmesta, että onko siellä tarvetta linnunpöntöille ja löydetäänkö vaikka jotain mäyrän polkuja, mitä hyvänsä. Eli mulla on luontokuvausvehkeet mukana, niin tuskin mitään kuvattavaa sinänsä tänään ilmenee, mutta tää myöhäissyksy ennen lumien tuloa on huikeeta aikaa tehdä tämmöstä kartoitusta. Sitten taas niinku tulevaa kevättä varten oli ihan pakko tulla katsoa, että onko se tammi. Ja onhan se tammi. Ihan täällä metsässä. Uskomatonta. Ja onko tää peräti sitten tuottanut ihan terhoja, koska tässä on pieniä tammia vieressä. Hehe, eikö se ole hauska? Ja kattokaapas tätä, täällä on vielä toinen iso, missä on vihreitä lehteäkin vielä. Tää on korkea, tää on 3-metrinen ainakin. Voi olla ihan hyvin terhoja tuottava. Nyt me otetaan ensi askeleet tänne luonnonsuojelualueelle. Jos päästään tän kaatuneen männyn ylitte. Täällä me ollaan. Ei ollut kartassa merkattu, että täällä olisi mitään polkua. Täällä joku retkeilee varmaan. Näyttäisi äkkiseltään ihmisen polulta. Tai sitten tätä pitää auki. Ketut ja kauriit ja semmoset, sekin on mahdollista. Nyt alkoi vähän satamaakin. Wow. Ei juman kautta. Mä menisin just sanoa, että lopetellaan tää klippi tähän. Mä vaikenen, mutta haluan näyttää tän vielä teille. Hitsi, tää on upea. Tänne me palataan vielä. Ai että tää on upea. Wow. Tää on tosi helppokulkuista maastoa, jos tää on tän tyyppistä. Ja paljon lahopuuta. Ja ei näy missään mitään moottorisahalla sahattuja kantoja. Nämä on korkeita puita. Wow. Parikymmentä metrisiä ainakin.
Tässä pakko sanoa heti alkuun huomioon, kun tää on yksi sellainen myytti, mitä jatkuvasti törmää tähän, että toiset väittää, että luonnontilaisessa suomalaisessa metsässä ei kasva mustikkaa eikä puolukka. Maa on täynnä mustikanvarpuja, että eipä pitänyt sekään myytti paikkaansa. Tulkaa välillä luonnontilaiseen metsään katsomaan, niin näette, että kyllä ne sielläkin kasvaa. Tuossakin on kuusi, minkä ympäri ei yltänyt kädet, eli varmaan reilu parisen metriä toi ympärys. Mahtava puu. Piti ihan ottaa hattu pois, kun halusin katsella ylöskin ja jotenkin näkymä kirkastui, kun tää varjostaa niin paljon. Mut tänne kyllä ehdottomasti palataan vielä uudestaan. Tää on jotenkin lumoava paikka. Vaikka mä oon nähnyt kuvasta ihan vähän tästä. Mahtava olo, että se ihmisen jälki ei näy sillä tavalla juurikaan. On tässä nyt polkuja ja tämmöistä. On täällä joskus ollut hakkuuta joskus kauan sitten, mutta sinänsä periaatteessa se ihmisen jälki ei näy. Niin se tunne kun näkee näitä tämmösiä kääpiä ja kaikkea. Vetää hiljaiseksi, vetää sanattomaksi. Ihan selkeätä pöllömetsää ja voisin kuvitella pohjantikan tänne ainakin ja palokärjen ja toistaiseksi aika vähän lehtipuita, että ei niinku siinä mielessä vähän rajaa sitten, mutta wow. Siinä olisi hieman suppilovahveroita. Just. Kattokaa. Siellä on tulos uuttakin. Tuollakin on. Mä vähän veikkaan, että tässä taitaa olla aika paljonkin näitä. Mulla ei taida olla nyt sinänsä mitään astia, mihin ne keräisi. Täytyy vaan miettiä. Mulla on tuolla yksi keksirassi ja mä voisin periaatteessa kerätä ne siihen. Mähän en itse sienistä välitä. Mulla tulee semmonen ykärefleksi. Oon monesti yrittänyt syödä. Ei vaan oikein sitten taivu. Mutta kyllä niille ottaja löytyy. Tähänhän mä voisin ne periaatteessa kerätä. Ei mainosteta. Mulla alkaa olla tää keksirasia täynnä. Täällä on vielä lisää, mutta mikähän sieni toi on? Tää ei oo suppilovahvero. Tää näyttää ihan syötävältä. Mut mä en tunnista tätä. Laittakas kommentti, jos joku tietää mikä toi on ja onko se syötävä. Niin kommenttia kihiin, mutta
Tuollakin täältähän näitä löytyy. Näitä on vielä vaikka kuinka paljon täällä. Tuollakin jo. Täällä pitäisi olla ihan iso kori. Mä tulin tuolta alhaalta Suppislaaksosta tähän yläpuolelle takaisin. Mutta täällä on vähän tämmöstä mäntykangas-tyyppistä metsää. Ja siis hienoa sinänsä, mutta se ei ole niin semmoista mun maisemaa, niin mennään takaisin tonne alas. Ja sillä nousin tähän, kun tuossa oli lehtipuita sen verran ja vähän semmoista valosampaa. Mä halusin mennä katsoa, että oisko siellä jotain mäyrän nyppylää tai jotain koloa, kun monesti nämä on semmosia paikkoja kuin rehevä tommonen laakso, soistuva laakso ja sitten on tämmönen rinne siellä ylhäällä. Sitten sijaitsee ne mäyrän kolot, mutta ei tää ei tarvitse ehkä maaperä sit soveltua, tää on niin kivistä. Mut suppilovahveroita ihan hirveä määrä, niitä olisi voinut kerätä ämpärillisen hetkessä. Mut mennään takas tonne alas tonne vähän niinku tonne suolle, mistä me päästään. Mä en tykkää siinäkään olla tässä ylhäällä, kun näköjään noi valtatie-äänet kuitenkin sitten kimpoo tohon tuo metsän siimeksessä tuo alhaalla. Se ei kuulunut toi liikenteen mekkala. Ainakaan niin pahasti. Ja heti kun laskeudun tänne, niin täällä on suppilovahvero. Tää on siisti. Tässä on kiva sillä, että tässä on niin monen tyyppistä maastoa pienellä alueella. Tää muuttuu jatkuvasti. Ja niin kuin nyt huomaatte, täällä ei ole enää mustikkaa. Ei puolukkaa. Ja tuo on varmaan puolukkaa, olisi ollut tuo ylhäällä. Mutta tässä sitten on tämmöistä pusikoitunutta kuusikkoa. Täällä on vaan sieniä ja sammalta. Mutta luonnontilainen metsä, niin sinne kuuluu nämä kaikki tämmöiset erilaiset tyypit. Ja nyt tästä näin, kun alkaa tulla iäkkäämpää puuta, aukeaa tonne. Tää on aika hieno, tämmöinen rotkomainen mesta. Niin tuolla on sitten taas noita marjoja tuolla alempana, kunhan tästä päästään. Täällä on vähän semmosia, niinku tässäkin. Tää ei oo ihmisen polku. Mulla on silmä harjaantunut tosi hyvin näihin, kun mä oon niin paljon liikkunut noilla mäyrämestoilla. Ei se kamerassa varmaan nyt näy, mutta tässä on ihan selvä kulkuväylä. Ja tässä se itse asiassa menee kahteen suuntaan. Menee niinku tuo menee yksi ja sitten tuolla. Ja se menee tuolla puiden ali. Ja sitten kun katsoo tonne, niin tuolla niinku näkyy, tossa näkyy niinku polkupohja. Niin sanotusti. Kiinnostaisi ihan seurata takas tonne ylös. Mutta mä menen nyt alas. Mä haluun. Ei siis tää on niin jännää. Mä veikkaan, että tässä on mäyrän varmaan polku. Voi olla ketunkin. Miksei ilveksenkin. Ja hyvin ilveksen näköistä maastoa. Tässä talvella tulla lumikenkäilee ja sitten näkis noita jälkiä, että liikkuuko ilvekset täällä. Veikkaisin, että liikkuu. Joo, toi on uskomaton toi rotko. Yritetään mennä täällä. Tässäkin on joku eläin liikkunut. Joku kevyt pieni nisäkäs kulkenut tässä useasti. Siis tässä on itse asiassa tässä on useampi tämmönen. Tässä on, mä kyllä veikkaan juman suikulaa, että tässä on mäyrät jossain lähellä. Tossa on taas, tuolla on. Tässä on monta tämmöistä väylää, että laskeudutaan ylhäältä tänne alas. Vuosien ajan kuljettu. Mä täytyy käydä kattoon kohta toi, että
Onko tuolla hitsi soikoon pesäluolasto? Ai hitsi, että on komea toi. Ei se varmaan näy kamerassa oikein, mutta siellä on tommonen jyrkänne, tommonen rotko. Mennään tonne ylös vielä, mä seuraan tosta tommoista polkua. Pakko käydä kattoo, että mihin toi vie mäyräkin, niin se kulkee sitä samaa jälkeen. Mut sit se... Sillä ei ole tarvetta kulkea sitä samaa jälkeen enää sitten. Sitten kun se on helppokulkusta se maasto. Ei täällä kyllä mitään näy. Mut tässä on kuljettu, tässä tää polku menee. Se tulee tänne ylös. Mä katsoin toi rotkon toi toinen puoli. Onko siellä sit jotain? Jos ne asuu siellä. Ai, itse kun voisin kameralla jotenkin tän näyttää, kun me ollaan niinku osapuiden latvoistaan tossa melkein pään korkeudella. Se laskeutuu niin alas. Toi rotko. Tosi louhikkoista tää maa. Tässä taas näkyy tästä on kuljettu. Voiko se sitten olla ilves? Kun tässäkin kun katsoo, niin tässä on tämmönen kiviä. Tossa on ihan selvästi, siinä on lehtiä, mutta tässä on kohta, missä ei sammalla kasva. Tässä on kuopsutettu ja oltu vähän niinku ilveksen semmonen tähystyspaikka. Voi hyvinkin olla. Melkein kallistuun, että onko ne ilveksen polkuja sitten. Tää on sen verran karuu maastoa, että ei täällä kyllä. Täällä ei kyllä mäyrä paljon kaivele. Tuntuu ihan jaloissakin toi kivi koko ajan. Kivi ja kallio. Joo, täällä on puolukkaa ja mielinmääriä mustikkaa. Vau. Wow. Tsiikatkaa. Näin nopeasti me tultiin tämmöiseen, muutamassa minuutissa tämmöiseen miljööseen. Äsken oltiin tuolla alhaalla, se on aivan kuin eri mesta. Vau. Wow. Huikeet. Aivan huikeet. Mä kyllä palaan tonne alas. Ei täällä nyt. Katso vielä tossa kulman takana. Vähän niinku metsän puolella. Jos ei siinäkään mitään näy, niin palataan takaisin alas. Ei tää niinku välity millään. Että mulla pitäisi olla joku käpy tai joku. Minkä mä voisin heittää tonne, mutta tässä on niinku pysty suoraan 10 metriä tonne alas. Hitsi, että on makee. Huhhuh. Uskomattoman hieno. Noi puut on korkeita. Jatkoja tonne. Ei on varmaan 25 metrisiä hemmetti noi pisimmät kuuset. Oltiin äsken tuolla kiven päällä, tuossa keskimmäisen päällä tuolla. Katsottiin tänne alas. Kyllä mä ihmettelen, jos tuolla ilveksen pesäluola on joskus ollut tuolla kallion koloissa. On se niinku sen verran jylhä ja täynnä noita onkaloita, että mahtava. Pudonnut aikojen saatossa valtava määrä noita lohkareita tänne. Meidän pitäisi jotenkin päästä tästä nyt jatkaa matkaa. Tosi vaikea kulkusta, kun täällä on välillä semmosia onkaloita. On huonoja kokemuksia tommosistakin laskeutumisista, että laitat koko paino yhdellä jalalle, kun tuut laskeut tolleen alas, niin saattaa humpsahtaa. Joo.
Itse vie. Tää nyt aivan. Tää on niin kuvauksellinen. Tää on niin uskomattoman kuvauksellinen. Ei täältä tekisi mieli lähteä pois ollenkaan. Mä tein sen virheen nyt, että mä en ottanut kolmijalkaa. Enkä sitä semmoista jännää klipsiä, että saisin järkkärin vaikka tähän roikkumaan tähän olkahihnaan tai tähän repuhihnaan, kun voisi räpsiä sitten sillä ihan kunnon kuviakin, mutta tai jos olisi jalusta, niin se kulkisi siinä. Mä en viitti kädessä sitä kuljetella, kun se on vähän tympeetä. En oo ottanut nyt sit yhtään kuvia järkkärillä. Olkoon tää nyt tämmöstä kartoittamista ja ideointia. Tuolla ylhäälläkin on ihan mahtava tuolla semmonen kolo, missä voisi kuvitella hitsi, että olisi joku Ilveksen maja. Mulla on kans, pidetään evästauko tässä. Mulla on oikein kunnon retkeilijän terveyseväät. Eli juhannuksena viimeksi on maistanut fudgia. Niin tämmöiseen törmäsin kaupassa, kun karamellin makunen ja suolattu oikein kunnon deluxe fudge. Niin maistetaan. On hyvä. Oh. Ai että. Ja keksiäkin olisi. Maistetaan sitäkin. Toimii. Yrittänyt miettiä koko ajan, että mistä sais nastapaikka yöpyä, jos tulisi tänne joskus yöksi. Tutkis kunnolla. Miten mä vaan leikkaan tän alueen läpi yhdestä kohtaa. Olen mä jonkun verran tehnyt tässä nyt semmoista niinku harhailua, mutta kunnolla tutkistetaan, jos yötä täällä, niin on sitten leiri. Joka paikassa on niin muhkuraista. Riippumaton kanssa tietysti onnistuisi ihan missä vaan. Mä vähän otin tossa äsken stillä ja järkkärillä. Mutta haasteeksi tulee se, toki jalustalla se voi kompensoida ja se voi ottaa HDR, mutta monta valotusta, mutta silti, että jos on tämmönen keli niin kuin nyt, että toi taivas on vaan valkoinen, niin se näyttää tosi ikävältä. Kyllä sinne pitäisi jotain sävyjä saada, tästä pitäisi olla kokonaan musta, tästä pitäisi olla yö. Tähtiä tai jotain, en tiedä, kun se väkisellä näkyy, kun mä yritin ottaa pystykuvaa sillä lailla, että toi kallioseinä tuossa niinku olisi periaatteessa kohteena, ja sitten nämä puut, mitä tässä risteilee näin. Mutta pirun kun se taivas vaan jotenkin ei näyttänyt kauhean hyvältä. Tänään voi toki rajata pois sitten sen taivaan, mutta se on sitten taiteellinen valinta. Mä tykkään tosi paljon kuitenkin tosta, että näkyy nuo ylimmät sammaleet noissa ylimmissä kivissä, lohkareissa, ne päällissammaleet. Mun mielestä se on kiva, että ne näkyy. Mutta sitten kun ne näkyy, niin näkyy myös taivas. Mä oon vähän yrittänyt siihen nyt keskittyä viime aikoina. Ettei pelkästään niitä lajikuvia, vaan yrittäisi myös ja maisemakuvia. Kun maisemakuvasta on aina horisontti, siinä on maisema, auringonlasku. Ne on tylsiä. Mä oon yrittänyt nyt niinku uppoutua myös tähän metsäkuvaamiseen, että näitä yksityiskohtia ja kasveja ja semmosia, mutta mulla on linssipuolella vähän vajausta. Mun pitäisi hankkia laajempi laajis ja sitten tuo ihan siis makro saisi olla. Mutta ja sitten toinen, niin drone. Siis drone olisi tosi hyvä. Ei toki tämmöisessä pusikossa nyt välttämättä vähän riskaa peliä, mutta
tai tiheässä metsässä, mutta jos näissäkin paikoissa on aukkoja, niin sitten kun sä nostat sen sinne yläpuolelle, niin se on sitten taas ihan uudenlainen maisema. Tultiin tämmöiseen vesistönrantaan, siis lampi. Hirveän jälkiä tässä, suht tuoreita. Ai että. Haluan mennä kattoo ihan tuohon rantaan, että tää ei tunnu upottavan paljon mitään, mutta hitsi kun nää voi olla petollisia. Mä en oo oikein semmonen mestari suolaliikkuja. Voi olla tosi syvä, koska tuossa vastarannallakin on kalliojyrkänne ja tuossa toisen puolella se. Tää on niinku mustaa vettä. Ihan niinku Coca-Colaa. Mä ajattelin, että tää voisi olla kirkaskin, mutta tosi humuksinen. Tää suon tuoksu, tiedättekö? Aika mahtava. Wow. Hieno paikka. Mutta me nyt ei mennä uimaan tänään. Me jatketaan matkaa. Yllätyin itse asiassa löytyi nämä hirvenjäljet tästä, koska mä en ole semmosia selkeitä hirvenjälkiä nähnyt tuo vielä kertaakaan. Yhdessä kohtaa oli vähän semmonen, että saattoi olla hirvi. Mutta ei ollut ihan 100 varma. Mutta on täällä näköjään hirviäkin sitten. Mutta mä tykkään ihan hirveästi näistä tämmöisistä paikoista, mitkä on suojeltu nimenomaan luontoa varten. Elikkä jos ajatellaan kansallispuistoja ja tämmöisiä retkeilypaikkoja, niin ne on tehty vähän niin kuin ihmistä varten enimmäkseen. Ja siinä ei ole mitään vikaa, mä tykkään tosi paljon näistäkin, siis tämmöisistä luonnonpuistoista ja muista. Mut vielä enemmän mä tykkään näistä paikoista, missä ei ole niitä retkeilyreittejä. Ja tääkin mua vähän lannistaa, että täällä nyt on tää ihmisen polku, mitä mä nyt kuljen. Mut mä haluan nähdä, että miten tää polku kulkee täällä, että tietää sit seuraavia kertoja varten, että missä se menee. Mut siis niin, nää on huikeita paikkoja, nää tämmöset ihan vaan tämmöset rauhalliset luontokohteet, mitkä on ihan luontoa varten itsessään. Nää on niin kuin, se luonto on itseisarvona täällä, eikä niin kuin valistaminen tai joku erilaisten maisemien tai luontotyyppien opettaminen. Ja sen takia, koska nämä ei ole varsinaisesti mitään retkeilykohteita, näihin toki saa mennä. Suomessa on jokaisen oikeudet. Näihin toki saa niiden kanssa sitten saa mennä ja marjastaa ja sienestää ja näin, mutta en silleen tykkää hirveästi mainostaa kuitenkaan tämmöisiä paikkoja, että kartallahan ne kaikki näkee. Näitä on ympäriinsä, mutta liian vähän kuitenkin, niin tavallaan siinä mielessä en silleen niin kuin välttämättä suosittelisi lähtemään retkeilemään tämmöisiin kohteisiin, kun ne varsinaiset retkeilypaikat on erikseen, mutta jos kiinnostaa tulla tutustumaan tämmöiseen vähän vähemmän koskettuun luontoon, niin kannattaa katsoa kartalta joku luonnonsuojelualue, minne ei reittipolkuja ole tehty ja opaskylttejä istutettuja taukopaikkoja ja tupia ja muita, että laavuja ja polttopuuhuoltoja. Nämä on aina kuitenkin vähän erilaisia sitten, niin suosittelen ehdottomasti tutustumaan näihin. Vähän turhan vähän on näkynyt tämmöisiä pökkelöitä, eli lehtipuisia. Vähän poikkesin tosta polulta, no täällä on näköjään toinen polku, se menee vähän. Siis täällä on niinku todella paljon lahopuuta ja keloja ja kaikkea, mutta on niin kuusivaltaista, että ei täällä oikein semmosia hyviä pöllöpökkelöitä tai hömötiaisen pesäpökkelöitä tai mitä on löytynyt. Että mä oon yrittänyt niinku tosi tarkkaan katsoa, mutta ei vaan oikein löydy. Kuusi ei pystyyn kuolleenakaan siinä mielessä tarjoaa pesäpaikkaa sitten.
Vaikka tärkeä onkin, mutta tässäkin kun katsoo niin kuin nopealla silmäyksellä, niin sehän on tosi paljon kuollutta puuta. Itse asiassa tuolla nyt ensimmäinen semmonen, mennään katsoa läheltä, semmonen pökkelö, mihin vaikka hömötiainenkin voi tehdä pesänsä. Näitä täällä on paljon. Tämän kaarnakuoriaisen syömiä. Että joo. Se on vähän sääli. Vaikka kuusikoista sinänsä mä tykkäänkin kyllä paljon. Mennään katsomaan tätä. Siellä näkyy se on katkennut tuolta. Onko siinä yhtään kolonkoloa? Hirveä määrä tai hyönteisiä siinä on ollut. Hömötiä se äänikin tossa kuuluu. Ei oo yhtään kolon alkuakaan semmoista. Ne usein tekee, ne on aika fiksuja. Otetaan sitten toiselta puolelta vielä. Usein tekee semmoisen suojasaan kohtaan tommosen käävän alle, mutta ei oo tälläkään puolella. Mä oon pistänyt tohon maastokarttasovellukseen täppiä aina. Oon löytänyt semmosia sienipaikkoja. Voisin vaikka lyödä vetoa, että tuolla on silti toistaiseksi paras suppilovahveropaikka. Näettekö noi sienet? Joo. Näin kaukaa jo. Täällähän näitä on. Siitä tulee kyllä uusi täppä taas siihen sovellukseen. Ei saakeli. Näin monen 10 metrin päästä joko ne loisti täällä. Tässä on mänty ja rinne. Toisella puolella on sitten kuusia. Siinä on taas mänty. Hyvin varjosa paikka. Mä vähän veikkaan, että tässä jos lähtisi nousee ylöspäin tonne, niin näitä löytyisi lisää. Tossakin on jo huikea määrä. Joo, laitetaan säkkiä. Uusi täppä tästä. Täytyy myöhemmin tulla uudestaan sitten keräilemään näitä. Silmä välillä sitten pysähtyy tämmöiseen muotoon, mikä tässäkin on. Siis tää on niin luonnoton, että sitä alkaa miettiä, että mikä se on. Tämmönen penkka, mikä on melkein viivasuora. Jatkuu tänne päin. Se on tosi leveä. Se on monta metriä leveä tonne, niin tulee ihan mieleen, että voiko se olla tyyli joku muinainen hautapaikka. Se on niinku tuolta se on melkein 5 metriä leveä kumpare. Ja ei se nyt näy tässä kuvassa, mutta se on melkein viivasuora. Se jatkuu tänne näin. Todella erikoinen. Välillä löytää jotain tervahautoja ja semmosia, mutta tää ei ole kyllä mikään hauta, vaan tää on vaan tämmönen erikoinen kumpare. Näytetään nyt tämäkin vielä, kun löytyi vihdoinkin tämmönen pökkelö, mitä mä aiemmin oikein tarkoitin. Semmonen melkein niinku vois sanoa semmonen pöllön pökkelö. Tuolla voisi ihan hyvin olla joku varpuspöllön kolo. Ne on pitkä kuin mikä. Mutta ei nyt näy. Yllättävän vähän tikain syömiä. Siinä on joku. Mutta ei sillä lailla niin näy semmosia pesäkoloja. Mutta komea pökkelö. Tää itse asiassa saattaa olla se kohta, kun mä kattelin, tässä on näitä kuivuneita kuusia useampi. Tai kuolleita kuusia. Niin mitä mä kattelin kartaltakin, että se oli yksi syy, miksi mua niin alkoi kiinnostaa tää paikka, kun huomasin siinä ilmakuvassa, että siellä oli kuolleita puita jonkun verran keskittyneesti, niin silloin se on aina hyvä merkki. Se on sellainen käymisen arvoinen paikka niin sanotusti. Ja nyt sitten käveltiin tällaiseen. Tätä ei ole suunniteltu. What? Herää suuri
kysymys. Olemmeko me Mäyrän kotona? Vai onko täällä käynyt ryffelisika? Huomaatteko, täällä on pengottu ihan täysin. Siis ihan täysin myltätty tää. What? Nää näyttäis kyllä Mäyrän jäljiltä. Mielenkiintoista. Joo, täällä on kyllä paljon vielä tutkittavaa, mutta mä luulen, että mä lopettelen videon tähän. Alkaa tulla hämärä ja täytyy lähteä palailemaan autoa kohti. Mutta tässä on tosi komea kohta vielä, mikä mä halusin näyttää. Tässä on palokärki käynyt kuorimassa. Oma hevosmuurahaisia syönyt tuolla. Mänty, oikein kilpikaarnainen. Ei se nyt kauhean korkea ole, mutta se on varmasti ollut aika vanha kuitenkin, vaikka se paksua. Tiedättekö mikä on ollut hienoa tässä retkessä? Mä en ole nähnyt ihmistä. Se on ollut mahtavaa. Niin kuin huomaatte niissä videoissa, mitä mä oon kuvannut koiralenkeiltä, niin ne on hienoja paikkoja nekin, mutta saa aina vaihtaa suuntaan, kun tulee joku vastaan koko ajan. Tossakin on tämmönen kuusi, missä ei yltäisi kyllä kädet ympäri. Vaikkei se välttämättä näytä siinä kuvassa niin isolta, mutta on se paksu. Et joo, siis mä niin lataudun, kaikki semmoset akut latautuu kropassa, kun pari tuntia oot tämmöisessä paikassa, missä sä et näe ihmisiä. Ja vielä se, että mä oon pysynyt liikkeessä kuitenkin koko ajan, eli mä en oo vaan ollut jossain kiveä ja kaatuneen puun takana piilossa, vaan ihan oikeesti mä oon liikkunut täällä ja täällä ei ollut ketään muita. Mä haluaisin vaan jäädä tänne. Mutta on se nyt se on lähtettävä, ei pelkällä fudkella voida elää. Tämmönen joku ihmeellinen pressusta kyhätty säkki vielä löytyi tuolta kuusen alta, niin viedään sitä kyllä mennessämme pois. Ei jätetä sitä tänne, kun tää on kuitenkin muovia. Kattokaa mikä löytyi vielä täältä sitten viime metreiltä. Siinä näkyy hienosti se, että tammellakin voi olla ainakin pieni tulevaisuus ja hetkensä täällä luonnossakin, kun tää voi hyvin olla joku tämmösen sissikylväjän riemeterho. Tää on tässä polun varrella. Varmaan joku 20-vuotias puu. Ei ole kauhean korkea sinänsä, mutta se on tämmöisellä, kun se on tien tässä polun varrella kasvanut, tässä on aukeata, niin ei ole peittynyt tonne kuusten alle. Toivottavasti se jäisi tähän sitten, kun tässä varmaan harvennusta jossain vaiheessa tulee, tässä on niin pusikkoa. Niin toivottavasti tajuisivat jättää tän tähän. Tää on jo siinä koossa, että tää tuottaa terhoja. Aivan mahtava. Siis jotenkin ilastutti niin paljon, kun tämmönen näkyviä tuli täältä viime metreillä. Siis harvinainen näky, mutta tämmönen näky se sitten odottaa, jos meinaa harrastelet semmoista, että saatat terhoja vähän heitellä sieltä täältä sinne tänne, niin ajan kanssa, niin joku niistä kasvaa sitten tämmöiseksi. Siinä on sitten oraville ruokaa ja närhille. Ja ai että. Joo. Ja silmän ruokaa ihmisille. Se on aivan upea. Jotenkin ihan mahtava.